päästiin siis Hesakapin finaaliin. Vähän spoilers, tää peli oli mun paras kokemus mun futissuralla. Myös mun huonoin kokemus futissuralla. Kattokaa loppuun asti, niin te näette, mitä mä tarkoitan tuolla. Hesakapissa oli siis joku 56 joukkuetta suurin piirtein. Tää peli pelattiin siis Olympiastadionilla, ja tää oli tosi siistiä. Ja siinä alussa, kun mentiin sinne kentälle, niistä oikeista ovista oli tosi siistiä. Siellä oli semmonen toimintahenkilö, jolla oli semmonen radiopuhelin ja tälleen. Ja pelaajat lähtevät tunnelista nyt, niin se tyyppi oli silleen, että siellä on joku 3-5 000 katsojaa, joka on ihan uskomaton määrä 13-vuotiaiden peliä. Mennään nyt suoraan kattoo, mitä tässä finaalissa käy. Tää on siis PK vastaan tää peli, PK 35 vastaan LPS. Tää oli yksi meidän vikoista 8-8 peleistä. No niin, tässä kohtaa, aika tärkeä kohta tässä pelissä, pelattu joku 2.5-3 minuuttia, jotain tämmöstä. Kaikki alkaa siitä, kun meidän veskalopallo, maalipotku, mä oon ihan vapaana. Max, eli meidän veska pelaa mulle, mä otan haltuun, ohitan yhden tyypin, tai harhautan tolleen. Sitten pelaa pakille, pakki pelaa veskalle ja me kierretään meidän toiselle pakille. Se ottaa haltuun, pelaa laidalle. Laidalta vähän tämmönen ihan huono syöttö siihen niiden kärjelle, kärki pelaa keskelle ja menee maaliin. Ja tuolla on siis ihan uskomaton meteli tuolla stadionilla. PK menee 1-0 johtoon, shokki alku. Ja katsotaan, voidaan me nousta tästä, mitä tässä tapahtuu. Okei, sitten tässä kohtaa meidän mulle pelataan tuohon väliin, mä otan haltuun, menen tosta välistä. Mä en ymmärrä, mitä mä yritin tehdä tossa. Niinku, mä saan pallon hyvin haltuun, mä meidän kahden pelaajan välistä nopeasti. Meillä on hyvä hyökkäys tulossa. Sitten tässä kohtaa. Niinku, tästä huomaa, psyykkisesti. Niin kuin mun päänkopas tällaisessa tilanteessa oikeastaan hyvä, niin kuin että mä kestän paineita hyvin mun mielestä ja tälleen, mut kaikki jännitti toi peli. Mutta esim. Tässä kohtaa, jos taisi olla normipeli, mä olisin lähtenyt kuljettaan keskelle ja yrittänyt luoda parempaa tilannetta. Sitten tässä vähän mun touchei, PK saa rajaheiton, mä saan palloa vahingossa ota meidän pakilta, pidän palloa, hyvin hallus, suojaan, vähän kaadun ja pidän hallus ja mut kampataan. Toi oli ehkä ihan hyvä suoritus. Nyt siis vähän kontekstin vuoksi 14 minuuttia pelattu suurin piirtein. Ja nyt tässä kohtaa tuolla vasemmalla laidalla on pallo. Kimpoo mulle. Mun mielestä mä pistän tosi hyvän syötön tonne maalille. Pallo tulee. Sitten meidän laiturilla on vapaa paikka, mutta toi oli loistava taklaus Ahtilta. Respekt oikeesti. Niin kun olisit voinut jättää tuon taklauksen tekemättä, että me oltais saatu maali. Mut joka tapauksessa pallo kimpuu tonne. Mä saan pallon. Katsotaan, mitä tapahtuu. Mä menen kahden välistä. Sitten tässä kohtaa mä pidän palloa. Kuka ei uskalla tulla, kun se on boksis. Ja tässä kohtaa mä sanon käsi. Tää osu tämän pelaajan käteen. Mä katsoin tuon klipin varmaan 15 kertaa tänä aamulla. Se osu sen käteen. Mä sanoin sitä tuossa. Tuomari ei huomannut. Sitten tässä ihan pikkusen myöhemmin. Pallo tuon laidalla, pallo tulee mulle. Mä vedän. Menee ihan vähän yli. Sitten tässä joku 18 minuuttia pelattu. Meidän kärjille pelataan. Se olisi varmaan tehnyt maalin, en tiedä. Ja taas. Toi ei ollut paitsio. Nyt ollaan kai jo toisella puoliajalla. Mä saan pallon, pidän hallus. Ja sitten... Tai oli oikeastaan koominen. Saan pallon. Tuohon ihan hyvin taskuun. Vähän sivuun, mun pitää tuolla ottaa se, että mä en pysty pitää tasapainoa ja mä kaadun tuolla. Ihan hyvin pelattu. Ja tossa, bum! Siis tää hetki mulla on jäänyt niin hyvin mieleen tästä pelistä. Eli Max pistää pitkän, tulee pallopomppi Jalille, Jali vetää, bum! Sitten tässä on pelattu joku 5 minuuttia tokaa puoli aikaa. Tää Daniel lähtee kuljettaa, loistava uhrautuminen Sambalt. Tää pallon. Sitten mä harhautun vähän. Pistän mun mielestä tosi hyvän pallon tonne Ollelle pitkälle. Mut se sanottiin paitsioksi. Tai vihellettiin paitsioksi. Ja Olle olisi ehkä voinut tehdä maalin tosta. Mun mielestä multa oli hyvä syöttö. Ihan hyvä harhautus. Samuelille tosi hieno katko. Ja taas toi ei ollut paitsio. Sitten ihan vähän myöhemmin mä saan pallon. Pelaan Benkulle tonne laitaa. Benku ajaa. Ja kääntää tohon maali eteen. Harmillisesti ei siellä ketään. Mä vedän. Osuin suoraan tolppaa. Ja toi oli niin lähellä. Mua jäi ärsytään toi niin paljon. Niinku, siis toi oli oikeesti näin pienestä kiinni, että se meni maaliin. Mä näin sen itse, kun mä vedin.
Minusta ihan yläkulmaa. Näillä oli tosi hyvä ja pitkä veska. Kattokaa tämä veto uudestaan. Veska saa ihan vähän näppejä väliin. Osuu sisätolppaa. Taas ei voi mitään. Oli niin lähellä toi maali. Loistava torjunta Veskalta. Sitten pallo tulee mulle. Mä otan pallon. Mä en tiedä miksi mä en syöttänyt. Mä tein niin tyhmän ratkaisun. Mä lähdin kuljettaa. Mä en tiedä miksi mä tein noin. Mut sit onneksi me puolustetaan, Joona puolustaa tosi esimerkillisesti ja hienosti. Miksi mä tein noin? Mä olisin voinut palaa alas, mä yritin saada jotain parempaa tilannetta aikaa. Mä menetin. Tää oli tosi tyhmä ratkaisu multa. Mua alkaa jo hymyilyttää. Meillä on rajaheitto. Rassille palataan pallo. Rassi ankee hienosti maalille. Keskittää. Ja maali! Totta me kaivattiin niin paljon. Pallo meni omariin. Tuolla oli niin jäätävä metin. Tuo oli yksi maailman niin oikeasta varhaisesta hetkistä, kun me tehtiin toi maali. Siis toi oli niin helpottava. Me painostettiin niin paljon. Tuo maaliaika oli jo tullut. Niin kuin, ja nuo äänet, toi oli niin hienoa oikeasti. Mä en ole ikinä kokenut, tai on niin kuin futiksessa, mä en ole ikinä kokenut mitään noin hienoa. Sitä ei voi oikein sanoa kuvata sitä tunnetta. Hesa Cupin finaalissa, joka on niin kuin meidän ikäisissä niin kuin maailmanmestaruuskisat, niin kuin 14-13 minuuttia ennen loppuu tasoitusmaali, niin vielä painostetaan. Ei voi olla parempaa oikeasti. Nyt pelissähän tulee jännittävä, kun joku vähän yli 10 minuuttia jäljellä. Voittaja ei vielä selvinnyt. Tässä kohtaa pitäisi olla loppuvihellys. Ihan just. Joo, tässä tulee loppuvihellys. Hesa Cupin finaali menee pilkuille. Voiko se olla jännittävämpää? Tätä mä en katso niin mielellään. Me oltiin taisteltu hienosti. Mun mielestä me oltiin ehkä parempi joukkue. Me oltaisiin ehkä ansaittu toinen maali. No, mut tällä se meni pilkuille. Tää on se hetki. Niin kuin mun varmaan elämän tärkeä hetki tää, kun me vetään pilkkuun. Eli eka mun veto. Mä aloitan koko pilkkuskaban. No niin, tuomari viheltää pilliin, mä vedän. Ja ei voi oikeesti mitään. Tai no voi. Mut niinku toi oli mun niinku futisura varmaan huonoin hetki. Mä oon niinku aina vetänyt meidän kaikki pilkut. Aina tehnyt. Paitsi yhden kerran tota ennen mä olin mokannut pilku. Ja sit mä olin niin surullinen tosta. Mä tiesin, että maks ainakin se ei vaan yhä. Mut tuntuu, että mä olin pettänyt koko meidän joukkueen. Niinku musta tuntuu, että mä oon niinku aina ollut se varma vetäjä, koska mä oon tehnyt aina. Musta tuntuu, että ihmiset luotti muhun, mut nyt tossa kävi noin. Niin seuraava tulee tietenkin PK-vetäjä. Jo maali. Oli ihan kaunis pilkku. Mä olis Max ehkä torjunut, jos se ei saavistanut. PK johtaa 1-0. Ei näytä hyvältä meidän kannalta. Meidän seuraava veto. Noel menee vetää. Noelkin pelas mun mielestä tosi hyvin tässä. Ja Noelkin on varma pilkuvetäjä. Katsotaan. Tekikö se maali? Valmistautuu vetää. Loistava pilkku. Come on Noel. Peli on nyt tasa 1-1. Niillä on yksi veto vähemmän. Katsotaan, mitä käy. Mutta sitten Daniel vetää. Joka on myös mun luokalla. Daniel vetää. Ja Max torjuu. Come on Max! Tossa kohtaa mä olin niin onnellinen. Mä olin niin onnellinen, kuin ihminen voi oikeasti olla. Tossa kohtaa. Hesa Cupin finaalissa Max torjuu pilkun. Yes! Nyt mun virhe oli tavallaan nollattu. Mut nyt Eero menee vetää. Ja kattokaa tää. Eero vetää aina samaa paikkaa yleensä. Bum. Vois torjua? Ei voi. Tuo oli niin kaunis pilkku. Loistava. Eero on ihan kuningas näitä pilkoissa. Tuo on siis semmonen tilanne, että jos nää mokaa, niin me voitetaan koko finaali. Ja tässä kohtaa musta tuntuu oikeesti hyvältä. Kai menee vetää. Kaikki on mun luokalla. Kaikki nää on mun luokalla, mut niin. Ja loistava pilkku. Loistava pilkku Kailt, ei voi muuta sanoa. Te, ekan jatkopilkku menee vetää Tobbe. Ja Tobbe pelasi oikeasti loistavan turnauksen. Ilman Tobbea me ei oltaisi mun mielestä päästy tähän asti. Ja sama myös monella muulla pelaajalla. Mut katsotaan mitä käy. Tobbe valmistautuu vetää. Ja niin, no. Ei tollekaan oikeesti voi silleen niin paljon mitään. Ja no katsotaan nyt tää vikakin pilkku tästä. Eli jos tää tekee, PK voittaa koko finaali. Koko Hesa Cupin voittaa. Näyttää onnelliseltä PK-vetäjä.
Nyt mulla oli niin vähän toivoa enää jäljellä. Ja hieno pilkku. Näin siinä sitten kävi taistelun jälkeen, pilkkujen jälkeen.